ensimmäisessä ottelussa ja sinne ainakin Granlundkin suuntasi laukauksen. Sitten tulee vasta hyökkäystä ajan nopeaa kulua. Se sitten nopeasti tulee, kun sieltä ylätekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus. Ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon Magnus Pääjärvi maalin tekijänä. 7.40. Se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ja näin Magnus Pääjärvi toinen maali tässä turnauksessa ja Ruotsi 1-0 johtoon. Kiekko siellä alle ja sitä sitten siellä kehiessä taivetaan. Ja lopulta sitten ruotsalaiset pelaajat kaanivat sen pois sieltä omalta alueeltaan. Immonen kiekossa saa periaansa sinne sitten Rickard Dahlinin. Vielä kertaalleen päästään hyökkäämään. Immonen tulee hyökkäysalueelle. Pistää sinne kiekon Mikko Koivulle. Koivu häntä painaa Jimi Eriksson siinä laittaa. Sen Pesonen pelaa vielä kiekon viivaa. Immonen ei sinne. Immonen laittaa. Loistava Jarkko Immosen ensin sitä leikataan Mikko Koivu laitaa. Janne Pesonen siltaa kiekon Jarkko Immoselle. Saman tien Suomi kuitenkin kiekon riistää itselleen Topi Jaakola. Pakkikaverina edelleen Jussi Väänänen, joka on ollut pitkää vaihtoa. Sitten keskialueella erittäin kova karvaus. Siinä on karvaus Matias Sjögren. Totalainen menettää kiekon. Sitten painaa perään läpi. Piström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Markkuun! Ja laita Mikko siitä, laita! 3-1 olisi ollut. Siinä se 3-1 olisi ollut, mutta ei onnistunut Mikko tekemään, vaikka yrittää samaa harhautusta kuin rankkareissakin. Sitten Juha ja Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painoon. Mikko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Mikko Kapanen lyö 3-1. Katsotaan mitä Fadon tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle. Sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee Pam ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi ottaa 3-1. Kiekko riisetään, Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle, Pesonen painaa sinne. Suomelle 4-1, 3-9 toistaa peliaikaa jäljellä. Tämä on valtaisa joukkue. Tämä on valtaisa joukkue ollut tässä turnauksessa. Eriksson malliin, poppukiekko suostaisella väliin. Savinen pistää taklataan, Suomi pääsee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Poikittaa syöttö Mikko Koivulle, 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut ja Mika Pyörällä.
aikaa jäljellä. On menossa kolmas näytös. Mika Pyörälä. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti meni aikaa jäljellä. Piirström! Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon, pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin konsanana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoaitiossa. Suomi niistää kaikki kiekot pois. Suomi vie maailman mestaruuden. Sieltä tulee vielä kerran Ossi Raananen. Sekunnit tulevat. Ja hyvät suomalaiset. Ei jätä suunnitteluille sijaa. 2-1 metrin jokainen 3-1 Kapanen ja 1 jäädä Pesari 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin se tapahtui. 16 vuoden odotus on päättynyt. Joille se kuuluu, jotka ovat sen täältä Bratislavasta hakeneet sen vaikeuksien kautta.